Suomen vahvin nettikasino-opas, kasinokorilla.com. Morjesta vaan, se on taas meikäläinen täällä ja nyt lähdetään taas katsoa, että löytisiköhän täältä taas uusi nettikasino, jota voisi käydä vähän katsomassa. Tuossa on tämmönen kuin nettikasino.com. Eiköhän ole aika, että nyt mä kokeilen nettikasinon nimistä kasinoakin. Katsotaan, mitä kasinogorilla on tästä sanonut. Näköjään suomenkielinen verovapaa on talletusbonuksia. Vaan yksi näköjään, ja pelivalikoima voisi olla vähän laajempi. Mutta muuten näyttäisi ihan okolta tämän mukaan. Minä en nyt kauheasti tuhulaa tätä teidän aikaa. Te voitte itse käydä täältä kasinokorillan sivuilta lukemassa tämän arvostelun, mutta itse lähden kyllä katsomaan, että miltä tämä näyttää tämä sivu oikein. Täällä on taas ihan hyvä arvostelu, jos tykkää vähän selailla ja katsoa, että miten nämä toimii nämä kasinot. 8 vuotta on näköjään ollut jo tämä kasino Suomessa, että on... Pitäisi olla ihan semmonen niinku toimiva. Käydään kattoo. Painetaan taas tuolta pelaan nyt ja tehdään tili. Joo, no nyt on tili tehty. Aika tämmönen peruskasino omainen tää on, että täältä löytyy live-kasinoa, raaputusarpoa löytyy ja sitten ihan vaan niinku ottaa tätä yläotsikon, niin löytyy kaikki pelit ja tietenkin pystyy hakemaan tuota peliä. Ja aika tämmönen peruskasino varmaan ihan toimiva. Ei sen tarvi olla mitenkään fiini, kunhan ne pelit toimii. Rekisteröitymiseen meni semmonen suurin piirtein 3 minuuttia niin kuin sähköpostivarmistuksen kanssa, että oli kyllä taas erittäin helppoa. Jos lähdetään itse asiassa talletetaan nyt ainakin 20 tästä alkuun ja katsotaan mitä käy. No siinä näkyy, palataan 20 sinne ja tervetulleessa bonuksena tuli 10 lisää ja sit lähdetään vaikka alkuun live-kasinolta katsoa vaikka vähän Dreamcatcheria, muutama pyöräytys, katsotaan että miltä tää näyttää tällä kasinolla. Sakkijakki tuosta ja otetaan Dreamcatcheria. Joillakin kasinoilla joskus nämä live-kasinot on vähän tämmöisiä tökkiviä, mutta tää latas kyllä oikeasti nopeasti, niin kuin varmaan huomasittekin. Joo, mä osaan pelata tätä peliä kyllä. Otetaan... no, laitetaan tohon parikin. Noin, niin. Katsotaan mitä käy. Siellä on tämmönen jouluteema, mukavasti tämmönen... Talvinen teema tuossa. Nyt, toivottavasti ei nyt ole kauhean kovalla noin ääni. No ei oo. Mä kattelin tuolta, niin ihan hyvältä näyttää nää peliään verrattuna omiin ääniin. Mutta hei, katsotaas mitä sieltä tulee. Mä oon vähän pettynyt, sieltä tulee 1. 5 on aika hyvä. Katso, tuleeko se? Joo, se on aika nätti. Sieltä tuli 12 euroa. Kyllä, kyllä. Otetaan itse asiassa nytte... Ja tähän 1 tuommoinen. Katsotaan, että mitäs tällä tuleekaan. No laitetaan nyt vielä. Laitetaan nyt 10 tuosta, niin päästään omille sitten, jos tämä osuu mihinkä tahansa. Tai no ei mihinkä tahansa, mutta jos osuu hutiin, niin ainakaan ottaa piolla tästä pelistä. Mitähän tää selittää, tää eukko täällä? Mutta hyvin toimii ainakin tämä live-kasino. Itse tykkään kyllä tästä Dreamcatcherista. Hauska pelailla tätä kyllä. Tulis 605. Tuulihan se. Ei, kun mä en laittanut mitään sille vitoselle. Ei, helvetti. No, ei voi mitään. Aina ei voi voittaa. Lähetän itseasiassa. Mä haluan katsoa tätä kasinoa kyllä, että mites tää toimii. Ai perhana, täällä on Mystic Mirrori. Siitä ei kyllä ikinä tuu bonusti. Siis ihan oikeesti tätä saa pyöritellä 1000 pyörätyksiä ennen kuin tulee, mutta... Mä tykkään tästä niin paljon, että mä haluan silti koittaa tätä. Ei joka kasinolla ei tätä ole, mutta... Otetaan nyt... Mä pahoittelen pientä panosta, mutta otetaan nyt alkuun vähän pienemmällä panoksella tässä. Sitten mä vaihan kohta peliä ja otan vähän isomman panoksen. Miksi se mulla lisärulla aktivoitunut? Unohin kokonaan se. Perhana. 50 senttiä panos. 48. Se on ihan hyvä. Ei varmaan tuu bonusta ikinä tälläkään, mutta... Sori quickspinneistä, nyt ei niinku oikeesti mene ikä ja terveys, jos tässä alkaa pyörittelemään normispinneillä. Kestää niin kauan jotenkin. Niinku yks pinni, kun 6 rullaa pyörii tolleen tik-tok-tik. Niin on se kyllä aika melkoista. Tää taitaa olla ainoa peli, missä mä oon niinku... 3 perättäistä bonusta saanut yli 150x-nä kaikki. Tää on kyllä hullu peli, jos tää on sille päälle sattuu, mutta ei nyt ei tarvitse olla.
Tekis mieli yksi bonus kyllä saa, tai ainakin yksi tiisi. Vähän koittaisi tulla edes. On kyllä, tässä on sen verran potentiaalia kuitenkin. Koska tässä on kuitenkin 6 rullaa ja voitot on silti samat kuin 5 rullan pelissä, koska kaikki on tuplana. Paitsi sitten jos saa Six of a Kindin, niin sitten on jo ihan eri sfääreissä nuo euromäärät, mitä sitä voittaa. Tulisiko nyt toista merkkiä? Ei tullut. Näyttää vähän heikolta. Ai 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 ai. Toivottavasti ne äänet on nyt ihan hyvä. Mä koitan vähän kuikuilla tonne. Ei no ainakaan liian kovalla nyt taida olla. Mun puhetta taitaa ehkä vähän jyrää nää peliäänet, mutta se nyt on mitä on. Ei voi mitään. Pahoittelet siitä. Mä oon tosi pahoillani. En mä oikeesti jo. Ja mutta on se kiva, että on niinku tasapainossa kaikki äänet. Ei tulisiko nyt... Ei, se ensin haluat tiisaa. Ai ai ai. No eipäs pelatakaan kaikkia tähän peliin. Pitäis vähän enemmän tallettaa, niin sitten voisikin kokeilla. Mikäs tää Extra Wild on? Nyt tekee mieli vähän kokeilla jotain uutta. En tiedä, ootteks tekin vähän kyllästynyt siihen samaan Guns N' Rosesiin, jota mä pelaan aina, mutta katsotaan. Mitäs täällä tapahtuu? Tää ei näytä semmoselta... Onks tää blueprintti? Laitetaan 50 senttiä, kokeillaan muutama spinni. Mitä tapahtuu? Tietenkin mun pitäis tehdä joku semmonen spesiaali, että mä talletan jonkun pari sataa ja sit mä pyörittelen jonkun 100 pyöräytystä aina per peli. Tää on vähän tämmöstä vähän niinku kepillä jäätä kokeilua, kun pyörittelee tällä panoksella näin vähillä rahoilla. Panos nyt ei oo iso, mutta rahasaldokaan ei oo iso, mikä mulla täällä oli. Extra Wild ei nyt näytä kyllä antavan kauheesti. Katsotaas nyt, jos sattus tulemaan. Sattus vielä joku voitto tulemaan tästä. Mä ajattelin, että nyt tapahtui jotain, kun kesti ne on kauas pinnaa, mutta... Ai ai. Ei voittoakaan tullut vielä. Hei, nyt tuli euro. Onkaan tässä joku bonus? Sitä ei moni tiedä. Ehkä mä kohta näen, jos sattus tulemaan. Tää on vissiin aikamoinen haiveriin se peli. Ai, tässä on voitot kumpaankin suuntaan. 3,5 euroa tuli sieltä. No niin. 7x. Mitä noi oli noin... No, jotain premium-symboloja, noin timantit. En varmaan kyllä Wilde ollut. Äsken on ainakin tullut voitto siitä. Katsotaas. Jos sattuisi vielä tulee timanteilla vaikka joku voitto. Mahtaa olla melko harvinaista. No, katsotaan. Joo, ei se kyllä ainakaan Wilde ole, että... Ei siitä huolta. Onks tää blueprintti tää peli? En mä tiedä. Tää näyttää vähän blueprintiltä. Pari euroa tuli sieltä, 2,5. Joo, tässä näköjään kumpaankin suuntaan maksaa noin voittolinjat. Musta tuntuu, että tästä voi voittaa kanssa aika paljon, mutta on kans semmonen, että saa olla vähän tuuria, että voittaa aika paljon. No joka pelihän on silleen käytännössä. Eihän sillä on niinku... No okei, on sillä pelilläkin vähän väliä, mutta... Mutta se on lähinnä, että... Tuuria aina tarvitaan. Ai, tää maksaa keskeltäkin, kun 3 euroa tuli sieltä. Otetaan taas pari stopspinniä tästä. Ja mitään ei tullut. 50 senttiä. Uhuu! Olipas iso voitto. Hei nyt! Kato, sieltä tuli seifi. Ai, no jo Wilde. Niin joo, kun tuli tommonen, joo, kyllä. No on niinku kertautuvaa Wilde. 16 euroa tuli sieltä. Ei huono. Timantteja, kun sais noitten Wildien kanssa, niin on se kyllä aika jepa. Pientä comebackia tuli comebackin poikasta kyllä, että ei tää nyt ihan menetetty peli on vielä. Mä haluaisin vähän nähdä lisää noita Wildeja, ne näytti ihan hyvin maksavan. Vielä kun tulisi joku hyvä symboli, eikä mikään tommonen kura. Kura, mikä tuohon osui. Joku oikein, joku timantti tai joku vastaava. Se olisi kyllä kova. No kassakaapit taitaa olla noit, mä en tiedä tarviiko niitä olla koko linja täällä. Katsotaan nyt tapahtuu jotain. Joo, on se Wild ihan muutenkin. Pari euroa tuli sieltä. Kato, ei perhana kun ei osunut. Siinä on ollut kyllä ihan kiva voitto lähellä. Niitä taitaa olla vaan tossa keskilinjalla. Mä en ainakaan nähnyt muilla linjoilla noita. Nytkään ei tullut voittoa.
poispäin. Siis tuli euro noista Wildeista, mutta eipä osunut mikään linjavoitto. Ai ai ai, kun käy lähellä nää timanttivoitot kyllä. 50 senttiä, jes, omat takaisin tosta pyöräytyksestä. Olipa huikee. No nyt alkaa rahat olla aika vähissä. Yks pinni aikaa näyttää kyntespeli. Kato, ei näyttänyt kynsiä, ei kyllä näyttänyt yhtään mitään. Otetaan 20 sentillä vielä. Meneekö 10 senttiä? No menee 10 senttiä vielä. Otetaan sillä vielä tähän kaupun päälle. Joo, se taisi nyt valitettavasti olla kyllä siinä. Kyllä siinä, mutta yleisarvosanaksi voisin antaa tälle kasinolle semmoset 3.5/5. Jos ihan vaan pelaamista etsii, niin siis toimiva kasino, mutta pelivalikoima voisi olla vähän parempi. Tää voisi olla ulkoasultaan vähän hienomman näköinen. Tää on tämmönen aika perus. Ja tervetuliaisbonuksia voisi olla vähän enemmän. Muuten tää on ihan hyvä. Ja on siis, tää kevyt rakenne auttaa siihen, että nämä kaikki pelit ja sivut latautuu nopeasti, että se on kyllä plussaa. Siis ettei niinku kauheasti mitään grafiikoita lataa, vaan se on se peli, mitä haluaa pelata, niin sen se lataa, niin siitä kyllä plussa. Eli 3.5/5 on meikäläisen arviointi. On ihan luotettava kasino. Voitte täältä lukea lisää arvostelukriteerejä. Tää löytyy mobiilikasinot ja kaikki mahdolliset. Näin. Käykää itsekin kokeilemaan. Heitin linkit tonne alas, niin käykää katsoa, jos haluatte pelailla. Käyttää tervetuliaiset bonukset tuolta. Se oli siinä. Ensi videolla katsotaan sitten, että millekä kasinolle on eksynyt silloin. Tää oli semmonen 3.5/5. Kyllä voin suositella. Kiitos ja näkemiin. Seuraava video.